Laitan kauluspaidan päälle, napit kiinni ylös asti, suorat housut silitän ja tuoksun voimalta. Kynärinta taskun reunat, lastit laput taskun pohjan, kaikki ottaa töissä luokun kutsu vierasta. Mitä hitto Pirjo vessas duunaa? Lounan jälkeen melkein vartin kuunaa. Millä paikalla on tyhjä tuoli? Nyky jos sen motivaatio kuuli. Anta vaan niiden puhelinten soida. Mun on pakko näin dokumentoida. Tää on tärkeetä saada paperille. Saadaan ulos Pirjo ja Ville. Olen dokumentoija. Dokumentoija. Dokumentoija tässä firmassa. Dokumentoija. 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 Presipisti joudun kerron keskeltä ja päitä käännä sihteerikin kadehtii mun leader tuoksua. Kokoushuone melu aina kanava kauluspaidan kaikki ottaa puhetta kuin kutsu vieralta. Nyt on rannan Jussi semmonen heitto. Tästä sopas tuli lähtöpassi keitto. Sä oot teketänne oma kuppikuntaa. On tuleikko mut sä jäät aina muntaa. Ei vaan enää riitä paskan työn laatu. Sulle annettu on mut ei olla saatu. Voida jollain mulla avohaavas kuiviin ja hirtä itse siihen. Este silkki huiviin. Olen dokumentoija. Dokumentoija. Dokumentoija tässä firmassa. Meitsillä on muna etsi ellun. Kannat laittaa yksitellen riviin ja sano suorat sanat joo. Niit loppuduunit, jotka taukohuoneessa häärää jäädä. Päätei päämäärä on dokumentoija, joka määrätään. Jos päätät alkaa ryömi kompastele piirin pyöri, niin ne sanat kiiri joudut liriin. Ja heikoja joiden heitä on pyrkäneen pakka mikä pöytää. Ota lopputili, kyllä mä löytää heitä on sulle kun täällä on bro. Siellä on 5 voitavat talo, joo.